syy, että miksi mä evankelioin, on se, että mä tulin 1,5 vuotta sitten uskoon, ja mä silloin sai vahvasti Herralta niin kuin sydämelle, että työmiehiä ei tosiaankaan ole paljon tuolla ulkona tekemässä tätä työtä, ja mulla tuli semmoinen tunne, että pitäisi mahdollisesti niin kuin tehdä traktaatteja, mennä kadulle, ja plus sitten tietenkin se, että meidän seurakunta on tosi vahvasti niin kuin sitä lähetyskäskyä niin kuin halunnut pitää yllä ja kannustaa siihen evankeliointiin, niin meillä heti silloin, kun mä tulin uskoon, niin puhuttiin näistä asioista, että ja sanottiin, että tulkaa mukaan vaan, meillä on evankeliointiporukka, että meillä on vanhemmistoveljejä ja siskoja siellä kadulla ja saa tulla mukaan ja harjoittelee ja opettelee sitä hommaa. Niin siitä se sitten niin kuin lähti, että mä haluan lähteä sinne kadulle ja kokeilemaan. Jouluna 2015, niin meillä oli joulujuhla meidän seurakunnassa, niin sen jälkeen mä sitten tapasin Edin siellä. Ja mä päätin lähteä hänen mukaan sitten. Me oltiin jo vaihdettu yhteystiedot ennen sitä, ja sitten mä päätin, että mä lähden kokeilemaan. Ja siitä se lähti. Mä muutin sitten siinä joulukuun 2015 lopussa tänne Helsinkiin, ja periaatteessa sen jälkeen mä oon pyörinyt tuolla kaduilla enempi vähempi. Mä olin jonkun aikaa siinä töissä. Herra antoi mulle töitä täältä, mä pääsin Helsinkiin asumaan. Niin mutta sen jälkeen, kun ne työt päättyi, jonkun 1,5 kuukautta, 2 kuukautta sen jälkeen, kun työt oli alkanut, niin mä menin sitten kadulle ja mä oon ollut siellä täyspäiväisesti sen jälkeen. Ja sekin syy, että miksi mä siellä tykkään olla ja miksi mä haluan mennä sinne, niin musta tuntuu, että jos mä en sinne menisi, niin mun kasvu varmaan rupeisi hidastumaan niin kuin Herrassa, ainakin musta henkilökohtaisesti tuntuu näin. Auttaa siellä toistaan tavalla ja toisella. Vaikka kaikille ei ole aina sama tehtävä välttämättä siellä kadulla. Joku saattaa olla rukoiluapuna siellä. Toinen saattaa jakaa niitä traktaatteja. Joku saarnaa. Ja jokainen tekee sen siinä, miltä tuntuu, että mihin Herra johdattaa sillä hetkellä. Niin se on kaikista tärkeintä. Ei voi sanoa, että evankelioidaan vain jollain tietyllä yhdellä tavalla siellä kadulla. Mikä on Euroopan suurin banaanin tuottaja? Mistä päin maailmaa sä ajattelet, että tää villatakki voisi olla kotoisin? Mä itse kävin siellä evankeliointimatkalla joulukuussa. Mä olin siellä 2 viikkoa, 13., 12. ja 27. joulukuuta. Ja mä tosissaan kävin siellä evankelioimissa. Niin islantilaisia kuin kaikkia muitakin ihmisiä. Mä asuin siellä hostellissa 2 viikkoa. Ja mä vein siellä traktaattia ihmisille ja tapasin ihmisiä kaduilla ja julistin evankeliumia. Kerroin heille henkilökohtaisesti. Ja Herra johdatti mut sinne. Näin siellä, että eräs sisko Amerikasta oli käymässä ja hän kertoi, että siellä on 25-vuotiaista oli tehty tämmöinen galluppi, että heistä 100% kaikki olisi ateisteja. Ja se tuli mun sydämelle tosi, tosi vahvana. Ja mä rukoilin sitten Herra, että